Moikka moi, Pevovi tässä. Haluan tänään näyttää palvelun, mille voit antaa minkä tahansa tiedoston melkeinpä ja saada sen summaamaan sen. Aikaisemmin näytin hieman tämän kaltaisen palvelun, mille pystyy Word ja Excel, ja sen sellaisia syöttämään. Tämä pystyy samaan, mutta tällä on lisävoimana se, että se pystyy tekemään saman myös videotiedostolle, äänitiedostolle ja joukolle muita tiedostoja. Ja sen lisäksi, sen lisäksi, että voisit vain chattia tiedostostasi, saat muitakin optioita. Lähdetään katsomaan, miltä tämän tämänkertainen tekoälypalvelu näyttää aloitan suuntaamalla osoitteeseen anysummary.app. Täällä sitten voit tuoda dokumenttisi tänne. Huomioi, että tämä tukee monia dokumenttiformaatteja mukaan lukien MP4 ja videotiedostoja ja sen sellaista. Tosin suomenkielisen sisällön kanssa kokemukseni eivät ole olleet kauhean voimakkaita. Englanninkielisiä äänitiedostoja pysyt käsittelemään helpommin. Tässä tapauksessa haluan tuoda tänne dokumentin, joten napsautan pomppivaa nuolikuvaketta, ja sitten voin poimia tietokoneeltani haluamani tiedoston. etsin oikean tiedoston ja sitten lisään sen tänne. Prosessointi vie sitten vähän aikaa. Videotiedostojen prosessointi on huomattavasti pidempi kuin esimerkiksi tällaisten tekstitiedostojen. Tekstitiedosto prosessoidaan yleisesti aika äkkiä. Tämän jälkeen saamme tänne bullet pointit. Esimerkiksi näemme tästä, että bullet pointit tästä olisivat, että History of Home Video Games began with Magnavox Odyssey in 1971, tai että Commodore 64 was the best-selling personal computer and suffered from piracy, ja niin edespäin. Tämä dokumenttihan kertoo siis varhaista tietokonepelien historiasta. Mitä muuta täältä sitten saadaan? Täältä löytyy ensinnäkin chat, ja tämä on hyvin samanlainen kuin chatti aiemmin esittelemässäni palvelussa. Esimerkiksi voisin kysyä täältä, describe Nintendo's role in the video game market. Ja pienen hetken päästä saamme selkeän vastauksen. Tässä esimerkiksi kerrotaan, että Nintendo oli erittäin suuri rooli erityisesti Nintendo Entertainment Systemin kanssa vuonna 1986. Dokumentti luonnollisesti tässä tapauksessa ei käsittele kuin varhaista historiaa, joten myöhempiä pointteja tässä ei nostettaisikaan esiin. Mutta täällä on myös muita välilehtiä. Chatti oli hyvin samanlainen kuin aikaisemmassa sovelluksessa, mitä nyt tämä ei puhu suomea juurikaan, mutta muut välilehdet täällä ovat sitten mielenkiintoisia. Too Long Didn't Read tekee näppärän lyhennelmän dokumentin sisällöstä. Esimerkiksi tästä saan selvälle. The history of home video game consoles and personal computers from the 1970s to early 1990s is discussed. Some of the notable consoles include Odyssey, Channel F, Atari 2600, ColecoVision and Internet Entertainment System ja niin edespäin. Voin ottaa myös detailed välilehden saadakseni hieman pidemmän summauksen tästä dokumentista, jolloin saamme yksityiskohtaisemman läpikäynnin siitä, mitä asioita dokumentissa käsitellään. Tämä on näppärämpi, jos haluat useamman kappaleen, etkä vain yhtä lyhyttä rykäystä. Löydät tämmöisen mielenkiintoisen Sarcastic-välilehden, jossa dokumenttia käytännössä arvioidaan siitä silmästä, että se todennäköisesti ei ole kauhean mielenkiintoinen. Oh boy, this document is just a thrilling ride to the world of video games and personal computers. I mean, who wouldn't be on the edge of their seat learning about Magnavox and Atari? Ja niin edespäin. Seuraavana löytyy Tweet-välilehti. Tämä tekee tästä sarjan twiittejä. Luonnollisesti tätä ei ole pakko viedä vain Twitteriin, vaan voit viedä näitä tietysti mihin tahansa somekanavaan. Eli nyt kun tämän avaan, saamme tästä joukon lyhyitä postauksia. Tämän ensimmäisen voisin kopioida ensimmäiseksi julkaisuksi, sitten seuraavan toiseksi ja niin edespäin. Tämä onkin näppärä tapa, jos sinulla on isompia kokonaisuuksia, mitkä haluat muuttaa postauksiksi someen. Loput välilehdet jäävät helposti piiloon, joten onkin painamaan täältä piste nappia tai yrittämään painasta tuota pientä välilehden osasta täältä, ja löydämme muutaman lisää. Esimerkiksi Song-välilehti, joka kirjoittaa laulun tästä materiaalista. History of Video Games and Home Computers from Odyssey to Mega Drive, Commodore 64, ColecoVision Atari, Piracy and the Rise of Personal Computers ja niin edespäin. Mutta saimme tällä tavalla varsin hyvin dataa tästä dokumentistamme. Mikäli haluat analysoida toista dokumenttia, lataa vaan sivu uudestaan ja aloita alusta samalla tavalla. Anysummary on varsin kiva sovellus. Verrattuna aikaisemmin esittämääni chat-dokkiin tuolta LightPDFltä, tämä ei ehkä chattitoiminnoltaan ole läheskään yhtä hyvä. LightPDF ymmärsi muun muassa suomea. Mutta toisaalta se, että saat täältä valmiiksi lyhennelmiä, joko yksityiskohtaisen, tai sitten pidemmän, tai bullet pointit, tai sitten tuo tweet-ominaisuus, vaikka et ehkä Twitteristä haluaisikaan laittaa, nämä antavat aika kivoja työkaluja, minkä avulla saada käyttökelpoista sisältöä dokumenteista. Eli sen lisäksi, että voit summata dokumentin, pystyt tällä purkaa dokumentin semmoisiin paloihin, mitä voit oikeasti käyttää. Ja tämän takia tämä saattaa olla tutustumisen arvoinen palvelu. Mikäli tästä oli hyötyä, muista tulla tilaamaan kanavaani, sillä tavalla opit joka päivä lisää tekoälystä, tekoälysovelluksista ja muista digitaitoihin liittyvistä asioista. Kannattaa myös käydä tykkäämästä tästä videosta, se auttaa kanavaani kasvamaan. Ja olen jokaista tykkäyksistä hyvin kiitollinen. Teit mitä teit, kiitoksia videon katselusta. Webapp kiittää ja kuittaa.